Tervetuloa jälleen kerran Seistain mamma arvostelee -ohjelmaa ja käytiin siis Finkinon Pleunassa katsomassa tämä Renny Harlinin uutuuselokuva Deep Water. Ja tässä näyttelikin sitten Aaron Eckhart tätä lentokoneen kapteenia ja sitten perämiestä ja sitten kapteenia näytti Ben Kingsley ja totta kai koko joukko muita ihmisiä sitten. Ja tämähän on siis tosiaan ensi-ilta elokuva, mitä nyt sanoinkin, niin pysytään tällainen niin kuin spoilerivapaina tässä ainakin alkuun ja sitten voidaan varoittaa, jos semmoisia tulee. Ainakin muutama kohtaus mulla on, mitä halusin vielä erikseen mainita sitten, jotka voivat spoilata. Mutta sitten, no niin, mitäs mamma tykkäsi tästä elokuvasta? No jos nyt puhutaan meriasioita, niin mun mielestä oli liian vähän kyllä tätä hain hyökkäyksiä. Joo, eli tässä elokuvassa siis juoni on semmonen hyvin yksinkertainen, eli tämmönen porukka menee lennolle jostain Kiinasta, kun ne lähti sitten. Ei kun Shanghaisiin mentiin. Oli menossa, joo. No kuitenkin sellainen, niin kuin, ollaan kyllä niin kuin pallon toisella puolella ja erilainen porukka matkustajia on siellä, heitä vähän esitellään ja sitten meillä on lentokapteeni ja se perämies ja osa niistä matkustajista käydään läpi ja hyvin tämmönen 70-luvun katastrofielokuvan tyylinen kattaus tässä on, että en mä muista, koska mä olisin pitkään aikaan nähnyt tämän tyylistä elokuvaa. Se katastrofielokuvahan on kyseessä. Siis siinä oli liian pitkään niin kuin, sitä lentoa mun mielestä, oliko sulla? No en mä tiedä, siis se, että kun mä ehkä niinku asemoidun tähän eri lailla siis sellaista, joo mä tiesin, että täällä on haita, koska tää siis lentokone crashaa niille, jotka eivät siis tiedä tätä asiaa. Eli tää lentokone joutuu onnettomuukseen ja onnettomuuteen keskelle merta ja sitten siellä kun ne osa porukasta on pelastautunut sinne sitten veden varaan koralliriutan päälle, niin siellä sitten haikaloja alkaa sitten oleenkin sitten niinku heidän ympärillään ja jumalan kautta ne on kyllä nälkäisiä siinä. Eli tää vähän yhdistelee niinku siis tämmöstä haielokuvaa ja sitten tämmöstä katastrofielokuvaa. No oli vähän niinku semmosia, näillä oli kauhean ikävä koti ja kaikki se on oli aina vähän kliseitä, että niinku selitellään. Joo. Milloin mitäkin ihmiskohtalo oli. Joo. Mä nyt ajattelin, että olisi vähän niin kuin lyhyemmästi kerrottu tämä lentokone ja mentykin sinne merelle vähän niin kuin. Ne. Ja siellä olisi pitänyt sitten enempi tapahtua. Joo, elikkä niin. Joo. Eli odotit mä en osaa oikein, niin, mä en osaa muuta sanoa, että joo. Pettymys. Okay. Pettymys siis suoraan sanoen. No siis, no joo. En mä tiedä, en mä oikein kauheasti, mulla ei ollut mitään kauheasti odotuksia tästä leffasta. Mutta ehkä mut se vähän yllätti positiivisesti, koska mun mielestä kaikki nämä osa-alueet, mitä tässä oli, niin ne oli kyllä huolellisesti tehty. Että se lentokoneen törmäys tai se onnettomuus, niin sehän kesti varmaan 20 minuuttia, kun ne laskeutui sillä. Että ai jaa, joo. Se oli aika pitkä, mutta ei se mitään. Kyllä mä tykkäsin siitä. Se oli aika hyvin tehty niin kuin se, että kun joo. Siis kaikki oli mun mielestä ihan hyvin tehty, niin kuin efektit, kaikki tällainen. Tämmönen niin kuin jännityksen rakentaminen siinä ja semmonen. Ja sitten se oli, kun se oli veden varassa, niin ehkä mä tykkäsin enemmän siitä lentokonehommasta, mutta ei se huono ollut se veden varassa kanonut. Joo, mä odotin sitä jännitystä siinä. Niin kuin haijännitystä, kalajännitystä. Kyllä. Deep Blue Sea 2. Mutta niinhän sä sanoit, että siinä oli sama kohta kuin aikaisemmassa elokuvassa, että tulee pelastaja. Ja joo, pelastus. No okei, puhutaan kohta tuosta lisää, ettei kukaan spoilannut sitä, mutta eli vanhan kertausta. Vähän niin kuin joo. Niin. Kyllä niin kuin, ei tässä niin kuin mun mielestä ollut mitään niin kuin uutta. Ei absoluuttisesti yhtään mitään uutta, mutta kyllä mä sen sanon, että kaikki osa-alueet oli hyvin tehtyjä. Ja siis sillä että kyllä tän nyt katso, mutta mä en tiedä onko tää pituus, oliko se joku 100 minuuttia tai jotain sillä että ei se nyt sillain tylsältä, en mä ainakaan nyt katsonut kelloa, tosin kun Spielbergissä vähän kattelin siinä. Niin. No, sanon kerran vielä, että minulle pettymys, eikä tästä pisteitä heru. No kai nyt jotain pisteitä.
No 2 annan ihan 2. tuosta vaan heittämällä, mutta ne oli ne kauhean epäuskottavia ne hait. Oli Joo. siinä ensinnäkin. Ja... Rennyllä on sitten pitkät perinteet kyllä tehdä epäuskottavia haita. Niin, en tiedä. Mä jotenkin on ihan niin kuin, että rahat hukkaa meiningillä. Okei. Joo, en mä tiedä. Kyllä mä sanoisin näin, että siis tosi niin kuin kerran katsottava kesäviihde-elokuva tässä oli kyseessä. Tämmönen, mä tykkäsin sitä, että oli vähän niin kuin 70-luvun tyylinen tämmönen onnettomuuselokuva. Nämä klisetyypit on siellä niin kuin, joutuu kliseisiin tilanteisiin, mutta kuitenkin tehty sillain niin kuin, mun mielestä ihan ammattitaitoisesti, kuten varmasti Rennyllä on näistä jutuista paljon kokemusta. Kyllä mä annan tässä, sanotaan näin, että siis taas tämmönen ihan, sanot 2/5, niin mä sanoisin, että no sanotaan näitä ihan kepeä 3 tähden kesäelokuva, mutta sanotaanpa nyt vielä tällainen niin kuin Rennystä vielä, annetaan vielä Renny lisää sit vielä 0,5 tähteä. Semmoinen OK 3,5 tähteä. Ja kyllä ainakin omasta puolestani voisin jossain määrin jopa suositella, mutta vähän veikkaa, että tää ei tule kauan elokuvissa olemaan. Me oltiin nyt ensi illassa, niin olisiko siellä ehkä 15 ihmistä ollut tai jotain semmoista. Ai, joo. Joo, minusta tämä sopii romantikoille. Joo. Joo, siis tää ei todellakaan jätä yhtään klisettä käyttämättä kyllä missään kohtaa. Niin, kyllä. Joo, semmoset terkut täältä ja muutama kohtaus tosiaan vielä haluaisin spoilerissa käsitellä tosiaan kun, eli elokuva, tai siis lentokone Hawks rikkoutuu sinne merelle. Ihmiset sitten ovat merihädässä siellä keskellä ei mitään ja ei oikein toivoa sitten, että onko siellä pelastusta. Ja siitä sitten aletaan niin kuin yhdistelemään näitä pelastusveneitä ja eri tyypit on sitten eri paikoissa siellä. Se on niin kuin, tiedätkö, levittäytynyt se romu. Ja yksi kiusaaja sopii mukaan. Joo, se partasuinen tupakkimies. Niin. Se oli. Jonka muuten takia tää putos. Niin, siis hänen takiaan syttyi kyllä, tulipalo. Joku laturi oli siellä. Kyllä. Tai puhelin, mistä oli Kyllä. huono piuha, niin siitä sitten se räjähti. Joo. Koko homma. Joo, siitä se lähti. Ja tosiaan, niin. Sitten, olikohan tässä mitään semmoista, että niin kuin olisi jäänyt mieleen? No ehkä se justiin se helikopterikohtaus, mikä mun mielestä muistutti vähän Tappoja hai surffaajien kauhusta on samanlainen kohtaus, missä helikopteripelastaja yrittää laskeutua sinne, mutta hai sitten puraseekin sieltä ensin jalan irti ja sitten se vetääkin koko helikopteri sinne meren syövereihin. Se oli ehkä niinku se. Niin, siinä meni toiveet sitten taas. Mitäs sä tykkäsit tästä perämiehestä? Aaron Eckhart. No, oi voi. Se oli niin hempeä. Ne. Hempeä ja pelasti pikkutytön ja nääs. Ne. Oli kaikkea tämmöistä pelastustoimea. Kyllä siinä oli. Sitä siinä oli. Kyllä. Joo, sitä siinä oli. Ja sitten oli mummelikin oli siellä jossain. Kyllä, isoäitikin oli siellä kännykkänsä kanssa. Ja... Joo, joo, siis yksi asia, mikä mua, niinku, tää on aina semmonen, mikä mua aina pistää silmään, kun on tämmösiä elokuvia, jossa ihmiset on niinku veden varassa, niin siis tuo sukeltaminen. Ja mä katson, kuka tahansa niinku sukeltaa aina niinku uskomattomia sukellusreissuja. Siis niinku, mä luulen, useimmat ihmiset ei pysty niinku edes altaassa sukeltaan 10 metriä. Niin tässä ne sukeltaa, tiedätkö, lentokoneen hylyn läpi, missä on täynnä ruumiita. Joo, ja pikkupoika mukana vielä. Ja... Mä vetäisin, siis tässä pitää olla joku palomies, joku siis alan ammattilainen. Että niin ja pimeässä hei. Niin just, mistä siellä tulee valoa? Niin. En mä tiedä, mutta tää on aina tämmönen, mikä vähän häiritsee mua. Niin. Mutta se on nyt elokuva, niin minkä se nyt siinä sitten? Kaikki on aina supersukeltajia jokaisessa elokuvassa. Niin. Ja muuten huomasitko, tämä kapteenikin kroolas kyllä hyvin mallikkaasti niin siinä, että helvetin kova uima. Joo, siis meni pakoon vaan haita ja näin. Ja toi ehkä vähän jätti vähän kylmäksi kanssa nämä hai-hyökkäyskohtaukset, että kun aika kiltisti se oli tehty. Ja oli siinä vähän verta ja jonkun jalka oli irti, mutta olisi ehkä voinut vähän enemmän sitäkin Siis
mua niinku kerta kaikkiaan ottaa päähän, kun siellä on siis ihan kunnollista semmoista oikein niin kuin, että Niin, että tiedätkö, oikein semmoista niinku jännitystä ja semmoista haijännitystä. Niin, ei semmoista niinku mikä jäi Ei mieleen. ollut, ei Mä ollut. vähän odottiin niin siinä, kun se yksi, kun sitä porasti jalkaan, se oli siinä pelastuslautalla makoili. Niin, Se oli niin. täynnä verta se. Niin, Niin, se. niin. Mä ajattelin, että haitois purru vaikka sitä niin kuin Joo, mä odotin kanssa. läpitte, niin olisi ollut semmoinen olisi Niin. hieno ollut. Mutta Verta liian vähän. niin just verta liian vähän. Tämä on ihan selkeä kritiikki. Kuuntele Rennyt, kun varmasti katselet siellä, niin pistä lisää hyvä mies verta elokuviisi tulevaisuudessa. Kyllä, vähemmän hempeyttä ja lisää verta. Niin, just näin. Ei mitään. Hei, nyt me saaduttiin tänne mamma kotikonnulle täällä. Niin me lopetellaan tässä. Tää oli pikainen arvostelu, mutta eipä tää nyt välttämättä ole semmonen No ei ole. kauheasti, mistä edes Ei niin ole. Hirveästi legendaa, Ei. mutta Ja onko kato, se- jos menee uimaan, niin ei tarvitse pelätä. No joo, niin, ei tää semmonen ollut. niin eikä tarvii mennä lentokoneeseen, niin ei joudu haisyömään. Niin. Sekin vielä. Joo, ei mitään. Hei, kerro sä, oliko sä katsomassa Renniä ja mitä odotat ja alkoiko ehkä kenties kiinnostaa tämä? Ai mä ajattelin, että sä sanoit, että alkoiko ehkä pelottaa. Ei. Varmasti joo. Ehkä joku sitäkin tekee sitten. Ei mitään. Me kiitämme ja kumarramme ja toivotamme hyvää päivän jatkoa tai illan jatkoa. Moi! Moi.